Miten vähentää rasismia Suomessa? Hallitus antoi hiljattain tiedonannon yhdenvertaisuuden, tasa-arvon ja syrjimättömyyden edistämisestä. Sitä varten se oli pyytänyt yli 100 tahoa tiedonantoa valmistelevan työryhmän kuultavaksi. Jostain syystä minä en saanut kutsua, vaikka äitini on Suomessa 45 vuotta asunut mamu. Itse olen asunut mamuna 5 eri maassa, nykyään Yhdysvalloissa. Minulta kysytään joka päivä, mistä olen kotoisin, ja minulla on tohtorin tutkinto täysin kehällisestä tutkimusalasta. Mutta ajattelin iloksenne vastata silti. Jotta voisi tietää, miten rasismia voisi vähentää, pitäisi ensiksi tietää, paljonko sitä on ja mistä se johtuu. Rasismia on Suomessa, koska sitä on siellä, missä on ihmisiä. Suomessa on aika vähän ihmisiä, joten ei ihme, että Suomessa on myös aika vähän rasismia. Huomaatteko, että olen myös opiskellut logiikkaa? No näin ainakin World Happiness Reportin mukaan, joka mittasi maahanmuuttajien tyytyväisyyttä vuosien 2005 ja 2017 välillä. Maailman tyytyväisimmät maahanmuuttajat löytyivät hieman yllättäen Suomesta. Ei toiseksi tyytyväisimmät, ei kolmanneksi tyytyväisimmät, tyytyväisimmät. Ainakaan Pohjoismaissa, Norja, Ruotsi ja Tanska olivat myös kärkisijoilla. Ei siis ole sellaista rasismia, joka tekisi Suomessa asuvista maahanmuuttajista muiden maiden maahanmuuttajia vähemmän onnellisia ja tyytyväisiä elämäänsä. He ovat kirjaimellisesti maailman onnellisimmat mamut. Miksi tämä ilonaihe ei ole juurtunut tietoisuuteemme? No, osasyy lienee ainakin se, että liian monen, yksikin on liikaa, poliitikon, toimittajan ja, pakko osoittaa sormella myös omaa työyhteisöäni, tutkijan uramenestys riippuu siitä, että löydetään rasismia, seksismiä, ääriajattelua, transfobiaa tai edes jotakin fobiaa. Sellainen media, joka palkkaa missiotoimittajia, on lisääntyvän epäluottamuksensa ansainnut. Aivan kuten tiedeyhteisö, tiedekunta, tutkimusryhmä, joka palkkaa aktivistitutkijoita, joilla hämärällä tavalla sekoittuvat työ ja aktivismi keskenään. Kalikka heitetty. Oli miten oli. Suomessa on rasismia, ja rasismi on ilkeää ja idioottimaista. Se on myös teologian kielellä synti, kuten olemme viime aikoina kuulleet piispoilta. On hieman vaivaannuttavaa, kun kirkko herättää henkiin muinaisia sanoja vain silloin, kun se ei ärsytä ketään, sillä jos jotkin elämänalueet nauttivat kirkon työntekijöiden viestinnässä erityissuojelua synniltä, se syö uskottavuutta koko syntipuheelta. No hyvä sentään kuitenkin, että joihinkin aiheisiin perinteinen kristillinen sanasto vielä kelpaa. No niin, nyt tiedämme paljonko rasismia on, vähemmän kuin muualla, ja että se pitää ottaa vakavasti. Pienikin syöpäpesäke on sekin syöpää. Se voi myös tuhota koko ruumiin. Mistä rasismi sitten tulee? Syitä on tietenkin monia. Itse nostan tässä framille nähdäkseni 2 suurta, jollei suurinta syytä ainakin Suomessa. Voitte aivan vapaasti arvostella tai täydentää tätä ajatusketjua. Ensimmäinen syy, joka synnyttää uutta rasismia, on maahanmuuttajien yliedustus seksuaali- ja väkivaltarikostilastoissa. Tarkoitan raiskauksia, jengirikollisuutta, päähän potkimisvideoita ja sen sellaista. Poliisin tilastot yliedustuksesta ovat kiistattomat niin Suomessa kuin kaikissa muissakin Pohjoismaissa. Ja tämä synnyttää kantaväestössä ymmärrettävää katkeruutta. Se voi myös vahvistaa jo olemassa olevaa nukkuvaa rasismia tai luoda aivan uutta rasismia sinne, missä sitä ei aiemmin ollut. Tämä on aivan inhimillinen seuraus, vaikka ei mikään moraalinen oikeutus. Aivan samoin kävi ruotsalaisten asenteille kännipäissään vaimojaan puukottavia suomalaismaahanmuuttajia kohtaan 1960- ja 70-luvuilla. Samasta syystä raiskattu nainen saattaa ruveta pelkäämään miehiä ylipäätään, ihonväristä riippumatta. Se on aika luonnollista ja vaatii yliinhimillistä
erityisponnistelua, ettei ajatuksissaan ja tunneelämässään tee sen seurauksena vääriä yleistyksiä. Tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että yksittäisen maahanmuuttajan kokema rasismi on hänen oma vikansa. Ei tietenkään. Miten typerä ja rasistinen ajatus. Se tarkoittaa sitä, että ne maahanmuuttajat, jotka syyllistyvät kamaliin rikoksiin, synnyttävät rasismia oikein tai väärin perustein sinne, missä sitä ei ennen ollut. Minusta tämä johtopäätös on fakta, jonka kieltäminen olisi naivia ja kohtalokasta, vaikka sillä ei saisi klikkauksia tai tutkimusrahoitusta. Ja juuri tätä Arman Alizad tarkoitti viraalitviitillään. Mun äiti koko mun ala- ja yläasteen ja lukion aina lähtiessäni kouluun halas mua, sit otti korvista kiinni, tuijotti silmiin ja sanoi, muista käyttäytyä, äläkä häpäise meitä, me ollaan vieraita täällä, muuten saat korvillesi multa. Sitten se halas ja taas ja pussas ja sanoi, ihanaa päivää. Samoin Kamal Jafi. Kun tulimme Suomeen, niin isäni sanoi heti kättelyssä mulle, ettei kukaan meistä saa mollata, valittaa tai olla kiittämätön tätä maata kohtaan, joka auttaa meitä. Vaikka ei uusi kieli ja kulttuuri ollut helppoa oppia, niin isäni asenne auttoi ratkaisevasti integroitumisessa. Maahanmuuttajalla pitää olla viime kädessä itsellään vastuu sopeutua Suomeen. Meidän pitää uskaltaa velvoittaa, hän sanoo. Mutta toistan, että jonkin asian luonnollinen selitys ei ole sama kuin sen moraalinen oikeutus. Aivan kuten rikoksiin syyllistyvät maahanmuuttajat eivät ole jotain vastuuttomia reppanoita, jotka kokemansa yhteiskunnallisen osattomuudensa vuoksi eivät voi rikoksilleen mitään. Miten epäkunnioittava ja holhoava ajatus heitä kohtaan. Niin kantaväestö ei ole täysin syyntakeeton maahanmuuttajien rikoksista seuraavalle sydämensä katkeruudelle. Selitys ei ole oikeutus. Mutta jatketaan. Toinen asia, joka tuo Suomeen uutta rasismia, on maahanmuutto itse. Selitän, mitä tarkoitan. Asennemittausten ja viharikostilastojen mukaan maahanmuuttajat ovat kantaväestöä selvästi keskimäärin rasistisempia, antisemitistisempia ja seksistisempia. Tämä nyt ei ole mikään vallankumouksellinen oivallus, jos miettii, minkälaisista maista Suomeen muutetaan. Esimerkiksi Somaliassa ja Irakissa on hyvin erilainen käsitys rasismista ja tasa-arvosta. Tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että kaikki mamut olisivat rasisteja tai seksistejä. Suurin osa ei ole, varsinkaan, mutta ei ainoastaan sellaiset, jotka saapuvat maista, joissa on samanlaiset arvot kuin Suomessa. Yksittäinen maahanmuuttaja saattaa jopa olla vähemmän rasistinen kuin keskiverto suomalainen. Silti maahanmuuttajat ovat kollektiivisesti keskimäärin rasistisempia kuin suomalaiset. Ja tästä välttämättä seuraa, että maahanmuutto lisää rasismia Suomessa, ainakin lyhyellä aikavälillä. Jälleen tästäkään syy-seuraussuhteesta ei minusta pääse yli eikä ämpäri. Sen kieltäminen ei palvele kenenkään etua. Tosiasioiden tunnustaminen on viisauden alku. Poliisin tilastojen mukaan maahanmuuttajat itse syyllistyvät myös useammin rasistisiin viharikoksiin suhteutettuna kantaväestöön. Ja tämä on edellisen tilaston luonnollinen seuraus. Ja hieman ällistyttäväkin fakta, koska se ei sovi tiettyyn narratiiviin. Mitä pitäisi sitten tehdä? Tämä oli alkuperäinen kysymykseni. Miten vähentää rasismia Suomessa? Jokainen meistä voi omalta osaltaan osallistua rasismin vastaisiin talkoisiin eri tavoin. Mutta poliittisilla päättäjillä on suuri vastuu edellisen kahden haasteen ratkaisemisessa. Nähdäkseni tehokkain ja nopein tapa vähentää rasismia Suomessa tai pysäyttää sen mahdollinen kasvu on löytää järeitä keinoja maahanmuuttajien seksuaali- ja väkivaltarikosten vähentämiseksi ja miettiä kriittisesti, mistä päin maailmaa haluamme vastaanottaa työperäistä ja humanitaarista maahanmuuttoa. Nähdäkseni hallituksen järkevät humaanit maahanmuuttopoliittiset kiristykset pyrkivät vastaamaan ainakin ensimmäisen haasteeseen. Osmo Soininvaaralla
Oli järkeviä ehdotuksia koskien toista haastetta, ja muistaakseni myös KD on aiemmin ehdottanut kulttuurisesti viisasta maahanmuuttoa, mutta se torpattiin silloin syrjivänä. Jopa jotkut teologit paheksuivat, ettei sellainen ole tarpeeksi radikaalia lähimmäisen rakkautta. Narkkarin majoittaminen omaan kotiin on myös radikaalia, mutta se ei ole jokaiselle perheelle järkevää. Ja en juuri rinnastanut maahanmuuttajia narkkareihin. En ole kokoomusfani. Pisteet meni muun muassa koronapassisekoilussa, joka tuhosi pandemian alun upean solidaarisuuden ja käänsi tarpeettomasti suomalaiset toisiaan vastaan. Enkä myöskään PS-fani. Simplistinen Suomi ensin asenne on karikatyyri aidosta kristillisestä subsidiariteetti eli läheisvastuu periaatteesta. Enkä myöskään KD-fani. He puolustavat kohtulasten elämänoikeutta mielestäni aivan oikein, mutta tekevät jostakin viinistä sen kynnyskysymyksen hallitustyöskentelylle. Mutta luin heidän hallitusohjelman läpi ja pidin siitä. On mielestäni heidän vuoronsa kokeilla. Sanoin alussa, että nostan Framille 2 keskeistä syytä rasismille. Syitä on tietenkin monia muita, ja niihin on omat ratkaisunsa. Mitä tahansa te siellä hallituksessa teettekin, toivottavasti ette missään nimessä lähde pohjoisamerikkalaiseen antirasismihömppään mukaan. Vastustakaa rasismia kyvällä, mutta älkää hyvät ihmiset olko mitään antirasisteja. Hyvä johdatus kendiläis-diangelolaisen kriittisen rotuteorian antirasismin teoreettisiin ja käytännöllisiin ongelmiin, muun muassa sen pseudotieteellisyyteen, rotuessentialismiin, kaksoistandardeihin, mikroaggressioihin ja valta- ja uhripistehierarkioihin, on kielitieteilijä John McWhorterin teos Woke Racism. Muita fiksuja antirasismikriitikoita ovat nuori monilahjakkuus Coleman Hughes, tilastotieteisiin erikoistunut sosiaalitieteilijä Wilfred Reilly, taloustieteilijä Thomas Sowell, legendaarinen ihmisoikeusaktivisti Bob Woodson, toimittaja Calvin Robinson, presidenttiehdokas Vivek Ramaswamy, kirjailija, arkkitehti Ike Iye, lääkäri Joel Brown, uskontososiologian professori Anthony Bradley, kirjailija Thomas Chatterton Williams ja tasa-arvoministeri Kemi Badenoch, muutamia mainitakseni. Vokeille ja muille uusrasisteille tiedoksi, että heihin kaikkiin voi luottaa, koska kukaan heistä ei ole valkoihoinen. Vieno pyyntö, että joku toimittaja tai tutkija, ei missiotoimittaja tai aktivistitutkija, popularisoisi tätä keskustelua suomeksi, jotta ette olisi siellä Suomessa aivan laput silmillä. Olkaas hyvä, tähän päättyy pieni kontribuotioni rasismikeskusteluun 2 senttiäni, kuten mamuäitini sanoisi. Mä jään odottelemaan kutsua itsenäisyyspäivän juhliin. Mulle laktoositon vaihtoehto, kiitos. Suomalaisen voi poistaa Suomesta, mutta Suomea ei voi poistaa suomalaisesta.